Tämä on Viidi TV, hegeliläisen kehitysoptimismin viimeinen etäispesäke. Nyt on täällä erittäin hieno vieras. Kiitos paljon, että pääsit tulemaan, Raakel Liekki. Ja ensimmäiseksi kiperä kysymys. Suomessa pystyykö elämään kuvataiteella, jos ei maala ankkoja tai latoja? Kyllä pystyy, jos ei maala ankkoja tai latoja jotkut ihmiset, mutta kyllähän se tosiasia on, että noin 65% suomalaista kuvataiteilijoista ei elä kuvataiteella ja erityisesti naiskuvataiteilijoiden euro valitettavasti on huomattavasti pienempi. Onko sekin 80 senttiä? No se on jotain 70 vai onko se jotain 65, et en nyt mene ihan varmaksi sanoa, mutta siis se on vielä pienempi kuin muilla aloilla. Eli edistyksellinen taideskene onkin sovinismin pahin piilopaikka? No itse asiassa joo, esimerkiksi museo-ostoissa näkyy vahvasti se, että miestaiteilijoiden töitä ostetaan enemmän, mutta Helen Selfbeck on aina, joka myy. Sekin on haudattu joskus 100 vuotta sitten. Mutta niin, että siis en mä ihan täysin itsekään elä omalla kuvataiteella, niin että kyllä mä elän tekemällä toimittajan töitä. Sä teet hirveästi monia juttuja, sä oot oikein todellinen kulttuurimoniottelija. Puhutaan siitä kohta lisää, mutta puhutaan ensin sun galleriasta. Sun oli Lönkalla Riikka, oliko se Hyvänen? Niin hänen kanssaan galleria, jossa te käsittelitte... Tai meillä ei ollut galleria, mutta meillä oli näyttely aivan. Joo. Ja te käsittelitte maalauksissani söpöyttä. Joo. Ja siis mä kävin katsomassa ne, ja ne oli siis niin ladattu täyteen ylisöpöyttä, että ne oli mun mielestä jo uhkaavia suorastaan. Ja mikä siinä oli idis taustalla? No me Riikan kanssa kelattiin tavallaan sitä, että kun on aika mukava rikkoa sääntöjä, ja sitten... Sä oot ehkä tunnettu siitä, että sä joskus rikot sääntöjä. Niin, ja usein jos sanotaan, että jotakin ei saa tehdä tai näin ei sovi tehdä, niin sit mun yleensä tekee mieli tehdä niin. Ja Riikan kanssa pohdittiin paljon sitä, että minkä takia tavallaan semmoinen söpöys ja tietynlainen feminiinisyys on ikään kuin kiellettyä ja vähän myös semmoista, sitä ei koeta vakavasti otettavana. Ja me ajateltiin, että meistä olisi hauskaa ikään kuin tuoda taiteen kentälle jotakin semmoista aika höpsöä ja ilosta. Ja myös toteutettuna niin, että tavallaan teokset oli maalattu ikään kuin ei mitenkään niin kuin tavalla sallitusti isolla ekspressiivisellä viivalla, vaan niin kuin hyvin väärin ja koristellen ja yksityiskohtaisesti. Joo, siis söpöjä, bambeja ja muuta sellaista. Joo. Oletko huomannut, että söpöyden käsite on suomalaisessa kulttuurissa varattu ainoastaan eläimille ja tytöille? No niinhän se vähän on, ja tavallaan niin kuin aikuisenahan siitä täytyy, niin kuin, että lapsena tyttöjä kannustetaan ikään kuin iloitsemaan siitä söpöydestä, mutta aikuisena siitä täytyy luopua, että jos sä et halua luopua sun uskottavuudesta. Et ajatellaan vaikka uutista lukijoita, jotka pukeutuu harmaisiin, tai naispoliitikkoja, jotka puhuu matalalla äänellä. Joo, monotoninen, matala, miehekäs ääni. En mäkään tässä nyt puhu välttämättä niin iloisesti kiljahdelle, kun mä saattaisin muuten vapaalla puhua, koska... No, mutta on ihan sama skene, mitä meillä on tässä Viini TV:ssä, koska viini ammattilaisen pitäisi olla myös hirveän vakava ja arvokas, ja sen pitäisi jollain tavalla hohkata sellaista tietynlaista uskottavuutta. No meillä ei ole siitä tietoakaan. Tuossa, että ei meillä ammattilaisia. No ei mullakaan pelkoa sitä uskottavuudesta. Ammattilainen mä kyllä on monessa asiassa, mutta uskottava mä en luule olevani. Raakel, sä oot tehnyt monia juttuja. Sä oot tehnyt pornoa, sit sä oot ollut Demarin kolumnistina. Joo. Sit sä oot ollut absolutisti. Joo. Ja sulla on tämmösiä, tosi monia tämmöisiä juttuja, jotka niinku suomalaisen kulttuurin tavallaan kultaisella keskitiellä on aika äärimmäisyysjuttuja. Niin koska Raakel Liekki repäsee, ottaa pankkilainan, ostaa rivitalon pätkän, vetää HK:n sinistä ja juo keppana? En pysty. Löydettiin sun rajat. Tuohon sä et pysty. No asuntolainen mä voin ottaa joskus. Rivitalon pätkä siinä ja siinä. Kultainen noita ja 1,5 lasta. Open. Mulla on 3 koiraa jo. Okei. Okay. Mutta ne ei ole kultaisia nootia. Okay. 1,5 lasta ei ole, okay. Eikä oppelia, ei olisi korttia. Ja se keppana on varmaan pahin noista, koska mä en pysty juomaan pisseen. Aivan, mutta sä oot nyt viime aikoina ruvennut kuitenkin juomaan viiniä. Joo, tässä kyllä. Muutama vuosi sitten. Joo, joskus tuossa 2005, kun lopetin pornon tekemisen, niin ajattelin, että täytyy tasoittaa paheita siihen asti, ja mä olin streitannut, niin mä ajattelin, että voin niin, tässä streittaamisen. Joo, yksi pahe pois, niin uusi tilalle, eli alkoholi. Niin, ettei ihan enkeliksi rupea. Aivan, just näin. Mutta ennen kuin siirrytään näihin, me ollaan otettu pari tämmöistä luomuviiniä Ranskasta ja Espanjasta, niin puffataan vähän sun näyttelyä tässä samalla, eli Ant Gallerissa. Haluatko kertoa tästä jotain? Joo, no Ant Gallerissa on tuommoinen rockteemainen, aika viihteellinen näyttely. Siellä on mun töitten lisäksi muun muassa Herra Ylpön duuneja. Mä uskon, että muut tulee käsittelemään rockia varmaan aika miehisestä näkökulmasta, mutta mä itse asiassa olen tehnyt fanityttöjen muotokuvia, koska mä uskon, että fanitytöt on tavallaan sitä mielenkiintoisinta antia siinä rockissa, että myös pitää sen ikään kuin elossa. Okei, mielenkiintoinen kulma. Keskitytään sen sijaan, että artisteihin, niin niihin fanitteihin. Joo. Okei, mielenkiintoista.
pistän tästä pulloa avaten. Otetaan ensimmäiseksi vaikka tämä ranskalainen. Tämä on Etelä-Roonesta, eli sieltä melkein Välimeren rannalta, mutta ei kuitenkaan. Lirakin alueelta ehkä viinihifistelijät tietää. Nouseva alue Etelä-Roones, Kairannen ja Rastoon lisäksi ehkäpä. Tämä pitäisi olla jonkin sortin luomua. Ja, jos mä nyökyttelen, niin mä vaikutan älykkäältä siltä, että mä ymmärrän, mutta oikeasti mä en tajua yhtään mitään. Sä voit myös ottaa semmoisen arvioiva katseen vähän niin kuin epäillä kaikkea, mitä mä sanon, niin se antaa hyvä vaikutelma myös. Joo. Mm. Mutta mä en perinteisesti ole osannut aivata yhtäkään pulloa tässä ohjelmassa kameran edessä ilman, että tapahtuu jotain. Katsotaan, se onnistus ensimmäisen kerran. Hoblaa! Wow. Elikkä, ei muuta kuin testitä. Niin, ja tässähän nyt pitäisi hienosti niin kuin pyöritellä sitä ja muuta, mutta koska mä en ymmärrä viineistä. Sä voit kulauttaa suoraan sanoa. Mä vaan sikailin ja mä kulautan. Oho, ainakin tuoksu nousee niin kuin saman tien nenään tässä. Kun... Sun ei tarvitse käyttää sylkykuppia. Mun pitää valitettavasti lähteä autoilemaan tästä vielä. Mitäs mieltä oot tällaisesta punaviinista? Eli tämä on aika lämpimän alueen punaviini, eli sillä tavalla suht pehmeä. Ja se on yleensä tämän tyylisiä vai onko sinulla jotain maata esimerkiksi, mitä sä suosit enemmän? No, täytyy sanoa ihan rehellisesti, että mä suosin sitä, mitä mulle satutaan ostamaan, koska vähän on aika viininoviisi, niin ei voi sanoa, että mä kauhean usein ostaisin itse viinejä. Tuossa esimerkiksi jotain chileläistä, jossa ostat vai espanjalaista? No, usein italialaista ja Chianti. Joo, Chianti on aina hyvä. Mut täytyy sanoa, että kyllä mulle käy ihan mikä vaan. Mitäs mieltä tässä nyt pitäisi olla? Ihan kiva tuommoinen lakritsan tuoksu nokassa, jotain pippurisuutta. Pistetään nyt peukku näin. Meillä on tapana laittaa ylös, alas tai sivulle. Niin... No mä laitan silleen niin kuin tähän väliin. Ei, sä teit Ilka. Ilka yrittää aina kekoilla, että olisiko jotain välimuotoja. Ei ole, se on joko ylös tai sivulle. Mutta sun tapauksessa me hyväksytään tämä poikittain yläviistoon peukku. Olkoon se niin kuin siinä ysin pintaan arviossa tai jotain sellaista. Joo, ei se mitään. Tämä oli ihan hyvä setti. Niin, sä tosiaan kirjoitat aika paljon. Sä sanoit, että sä ikään kuin pyrit sillä hommaamaan sen elannon, jotta sä voit tehdä muita juttuja taideprokkiksi, josta ei välttämättä saa niin paljon rahaa. Joo, ja tavallaan sitten voi tehdä taideprokkiksissa niin, että ei tarvitse miettiä, että maalaanko sellaisia maalauksia, jotka varmasti myy galleriasta, että ei tavallaan tarvitse tehdä kompromisseja niiden aiheiden suhteen. Tai aivan. Esimerkiksi teoskokojen suhteen, koska luonnollisesti piirrokset ja pienet maalaukset myy helpommin kuin isot maalaukset. Niin silloin voi tehdä tavallaan sellaista maalausta, kun haluaa, kun on niin kuin tasainen toimeentulo siitä kirjoittamisesta. Ikään kuin semmoinen vapaus duunaa niin. Mitä haluaa. Mulla... Että tavallaan niin kuin kirjoittamisessa mä teen ihan mielellään semmoisia niin leipätyökompromisseja, että kirjoitan kolumneja sinne, minne pyydetään ja näin pois. Demarilehteä? No, vaikka Demariin, tai mä oon kirjoittanut myös keskisuomalaisia ja karjalaisia ja Savon Sanomiin ja Etelä-Suomen Sanomiin ja minne mä nyt oon kirjoittanut. Haluatko juoda tämän vai kaadetaanko? Kaada pois vaan, se on kyllä pois. Hyvä, mutta... Juodaan taas sitten joskus myöhemmin. Nyt siirrytään eteenpäin. Yksi juttu, mitä minulla on tosi tyhmä kysymys liittyen taiteeseen. Siis monet taideteokset on semmoisia, että niillä pyritään ilmaisemaan jotain tiettyä fiilistä tai ottamaan kantaa jollain tavalla. Nehän ei ole aina kauhean kauniita. Niin minne ihmeeseen joutuu ne kaikki maalaukset, joita ihmiset ei halua välttämättä ostaa kotiinsa? Eli varmaan 90% kaikista tauluista, mitä maalataan. Mitä niille tapahtuu? Itse asiassa erittäin hyvä kysymys, mutta mä uskon, että kyllä siinä käy varmaan sillä tavalla, että ne on varmaan sitten sen taiteilijan varastossa jossakin. Eli kuvataiteilijan tunnistaa siitä, että sillä on lattiasta kattoa himassa maalauksia, jota kukaan muu ei halua. Tai sitten sillä on vuokravarasto jossain. Mutta mä luulen, että hyvä kuvataiteilija tunnistaa siitä, että sillä ei ole hirveästi niitä duuneja kotona. Sillä on valkoiset seinät, että se kierii rahassa, niin kuin Juhani Palma. Niin. No ei tarvitse kierii rahassa, mutta et tavallaan, niin kuin, et ei ole tavallaan niin kuin jämmiä himassa. Joo. Saanko muuten kysyä, teillä oli hyvä galleria, mutta onko se sellaisia tauluja, joita saa myytyä? Siis suomalaisille ihmisille koteihin. Löytyykö sellaisia kenelöitä? No, kyllä niitä itse asiassa myytiin jonkun verran. Ja niitä jopa, niinku, me oletettiin, että niitä ostaisi niinku, naiset, mutta niitä itse asiassa osti myös miehet. Okay. Kyllä niitä muutama jäi, mutta kyllä niitä myös meni. Joo. Pystyykö niitä näkemään muuten missään, jos jengi haluaa käydä tsekkaamassa eikä ehtinyt lönkalle? No joo, siis showroomhelsinki.com, siis Showroom Helsinki on se galleria, jossa se meidän Ylisöpö-näyttely oli, niin niiden sivuilla on varmaan muutama kuva. Ja sitten meillä on myös Ylisöpö-blogi, ylisöpö.blogspot.com. Käykää tsekkaamassa. Ylisöpö on menossa kakkoskierrokselle tässä jossain vaiheessa. Mä en uskalla sanoa nyt mitään varmaa, että minne ne teokset tulee vielä, mutta Ylisöpö-blogista löytyy lisää tietoa niistä. Hyvä, käykää tsekkaamassa Ylisöpö.blogspot.com. Joo. Oliko se näin?
Näin se oli. Tai itse asiassa yli sopo, koska nettiosoitteissahan ei voi olla. Ökköset veks. Sitten siirrytään Espanjaan. Osoitin Kriansa eli Rioja-alueelta. Ehkä kuuluisin espanjalainen alue. Tavoittanut jotain ihmeen palkintoja, eli toivottavasti tää on hyvä. No niin, nyt yes. Pistetään testata. Tuollainen tyypillinen espanjalainen tai riohalainen tuoksu, että se on semmoista nahkaisuutta ehkä tuoksussa. Aika voimakkaasti ja tammeen tulee paljon. No joo, tää on voinut voittaa palkintoja, mutta itse asiassa kyllä mä papukajamerkin antaisin silti tuolle toiselle. Tälle vai? Joo. Mä ehkä pistän tälle ylöspäin. Tää on ehkä mun makuun, mutta mä en usko, että tässä on sinänsä niin kuin laatuero. Joo. No mä oon niin kuin nyt varmasti näin. Ehkä mäkin menen vähän näin, jos kerran annetaan lupa siihen. Mutta yleensä luomuviinistä, niin kiinnostaako sua myös luomuruoka ja muut luomutuotteet? Joo, kyllä ehdottomasti. Mun mielestä, niin kuin, että jos ihmisellä on vaihtoehto siihen, että voi ikään kuin valita luonnonmukaisemman vaihtoehdon itselleen ja ympäristölle, niin on nyt ihan sulaa hullutta, että ei valitse. Varsinkin sellaisten tuotteiden kohdalla, niin kuin just vaikkapa jotkut viinit, joissa tavallaan se hintaero ei kuitenkaan ole niin merkittävä, etteikö niin voisi tehdä. Mutta siis mehän on Suomessa tämmöinen jonkinlainen sensorinen autiomaa, mitä tulee luomutuotteisiin. Eli marketeista on vaikea saada luomuruokaa. Alkossa on niin kuin muutama hikinen luomuviini, mutta toivottavasti ne lisääntyy tässä lähitulevaisuudessa. On ja tavallaan niin kuin, ehkä siinä on jotenkin, että, tavallaan, niin kuin, että luomua ei ole markkinoitu mun mielestä mitenkään hirveän hyvin, että siitä on ikään kuin annettu sellainen vaikutelma, että se olisi joku hippien vaihtoehto. Joo, ihan kuin Greenpeace juttu. Niin, ikään kuin se ei ole sellainen niin kuin ihan normaalille ihmiselle hyväksi oleva asia. Niin aivan, sun pitäisi olla jotenkin moraalisesti korkealla pelastamassa valaita, jos sä syöt luomua. Niin, nimenomaan. Mä itse ainakin hyvin itsekkäästä syystä käytän luomua, koska koen, että se on laadultaan parempaa. Niin. Jos... Ihan maunkin takia, että esimerkiksi niin. Niin kuin, jos mulla on vaihtoehto, sanotaanko nyt vaikka porkkanoista, että otanko mä tavallista vai luomua, niin kyllä mä otan sitä luomua, koska ne on huomattavasti paljon paremman makuisia. Niinpä. Että ihan vaan pelkästään sen maun takia. Niinpä. Ja siis nyt on 30 vuotta, 40 vuotta syöty teollista ruokaa. Niin jostain ne tulee ne allergiat ja tosi yleinen hedelmättömyys, mikä just 30-vuotiaan ihmisillä on yllättävän yleistä. Niin jos haluatte pitää ittenne kuosissa, niin syökää luomua. Näinpä. Mutta hei, sulla oli vielä joku liittyen näihin sun vanhoihin pornojuttuihin. Siitä ehkä vähän pehmennetty versio, sun on tulossa kirja ulos. Joo, elokuun lopussa mulla tulee itse asiassa kirja. Kerro siitä vähän. No, se kirjan nimi on Hyvän olon seksi. Et, täytyy sanoa, että se on hirveän kaukana pornosta. Multa oli kauhean kauan kyselty semmoista, että voisinko mä kirjoittaa seksikirjaa. Sitten mä löysin sellaisen kustantamon Paasilinna, joka oli sillä tavalla samoilla linjoilla mun kanssa siitä kirjasta. Että kyseessä ei ole sellainen kirja, että jossa olisi 101 miljoonaa erilaista asentoa, vaan pikemminkin sellainen kirja, että siinä lähestytään aika lepposasti ja lempeästi seksiä. Onko se niin holistinen? No tavallaan jo. Kyllä tavallaan jo sillä tavalla, että onko se jo ihan hippiä? No se ei ole ihan hippiä, mutta niin kuin, kyllä lähtökohta on se, että oma keho on ystävä, jota pitää kuunnella, eikä ikään kuin vihollinen, jota täytyy kouluttaa kaikkiin erilaisiin toimintoihin. Että kyllä siinä silleen semmoista aika hyvästä olosta lähdetään, mutta ei se niin kuin hyvä olohan ei seksissä mun mielestä tarkoita kuitenkaan pelkästään sitä, että jotenkin tantrisesti hymistellään, vaan niin kuin, kyllä sitä silti voi harrastaa monipuolista seksiä, että vaikka se on tavallaan sitä tekisi hippihengessä. Niin, mutta toi seksi on kanssa medikalisoitu aika pitkään, tietysti pornoteollisuus on ollut mukana tekemässä siitä hyvin semmoista mekaanista, niin tavallaan nythän sä teet ikään kuin päinvastaista hommaa. Joo, tavallaan. Tuomaan niin kuin emotiot mukaan siihen. Nimenomaan, pyrin pääsemään tavallaan pois siitä, että se seksi olisi jonkunlaista suorittamista. Tai sillä tavalla, että ehkä se on myös tavallaan jonkunlainen niin kuin, ikään kuin mulle se on aina suorittamista, mutta se johtuu siitä, että mä aina pulassa siitä. No, mutta ehkä sä luet sen kirjan, jos auttaa. Mä oon kohderyhmä ainakin. Niin. En mä muista enää, mitä olin sanoa. Mut hei, sä tykkäsit tästä viidestä eniten. Kyllä. Mä tykkäsin tästä. Mä luulen, että molemmat puolet on sellaisia, mitä voi suositella. Kyllä, ihmisille, jotka dikkailee täyteläisistä punaviineistä ja vanhan maan eli Euroopan vinkuista. Teikään, me pistetään homma pakettiin. Kiitos tosi paljon, että tuli. Näin tehdään, kiitos. Tämä oli hauskaa. Ei muuta kuin jatketaan seuraava kerran taas uusin jutun. Moido! Yes. Ja nyt mä muuten moikkasin juuri sitä päivänä. Me voidaan leikata se silleen, että se jää tuohon Hitler-asentoon.